Terve taas! Tässä videossa mä näytän teille korttitempun, jonka nimi on Tupla Sandwich. Elikkä tähän temppuun tarvitaan 4 nelosta. Mä vaan esittelen näitä. No joo, mä esittelen vielä nää yksitellen. Eli tuo ristinelonen, herttonelonen, patanelonen ja ruutunelonen. Laitetaan neloset tuohon ja pakka päälle. Ja sitten voidaan sekoittaa pakkaa. No ja mä valin tätä yhden kortin. Valitaan vaikka toi, eli toi on herttavitonen. Laitetaan herttavitonen tonne pakan väliin. Voitaisiin tehdä nosto tuosta. Voidaan sekoittaa vielä lisää pakkaa. Sitten tehdään näin, naps. Nelosten väliin on tullut 1 kortti. Ei vitsi, mun piti näyttää, että mikä kortti. Se on se teidän kortti. Laittaa se tuohon. Ja näin. Laittaa se teidän kortti tuon pakan väliin. Sitten voidaan vielä sekoittaa. Noin. Otetaan vaikka tuon verran pakasta. Otetaan neloset. Laitetaan väliin pakka päälle ja tehdään näin. Ja nelosen välissä on 1 kortti. Katsotaan mikä se on. Ja se on se teidän kortti. Jos tykkäsitte videosta, niin tykätkää ja kommentoikaa.